Taloyhtiössä on noin 30 asuntoa ja sitten meillä on autohalli, jossa on lähes jokaiselle oma osakepaikka. Ja sitten meillä on ulkona muutama paikka, mutta me ei nähty järkevänä, että meillä on ulkopaikkoja, vaan jokaiselle pitäisi saada sitten mahdollisuus saada autosähkölataus. Ja kun me etsittiin ratkaisuja, niin sähkö ei olisi riittänyt kaikille, jolloin piti löytää joku älykäs ratkaisu, ja sen takia me valitsimme parkkisähdön. Muita vastaavia ei oikein ollut. Hyvin positiivisesti. Voisi sanoa, että lähes kaikki koki, että on ihan hyvä, että siellä on latausmahdollisuus. Ratkaisusta pari oli vähän eri mieltä. Yksi olisi halunnut, että kytketään huoneiston omaan, mutta sekin olisi ollut aika hankala asia monestakin syystä. Ja sitten jotkut oli sitä mieltä, että odotetaan vielä muutama vuosi ratkaisuja ja tulee uusia, jotka saattaa olla edullisempia. Mutta muuten erittäin hyvin. Me just tuossa yhden kanssa juteltiin, niin hän on vaihtamassa pikkuhiljaa autoa ja totesi, että nyt se voisi olla tällainen ladattava hybridi. Tämä on aika arvokas talo, isoja asuntoja loppujen lopuksi, kaksi on pienin, niin ostetaan hyviä autoja kuitenkin. Ja se on yksi seikka, joka vaikuttaa myös siihen, että sähköauto on vaihtoehto. Yhteistyö parkkisähkön kanssa on sujunut erittäin hyvin. Parkkisähköhän on startup-yritys ja keskusteltiin paljon niistä sopimuksista ensin. Aikaa kyllä kului, mutta siihen vaikutti myöskin taloyhtiön asukkaat, että heidät piti saada mukaan tähän asiaan. Sitten kun oli tämä toteuttamisvaihe, niin se meni erittäin kivuttomasti, se tehtiin erittäin siististi ja siinä mielessä ollaan erittäin tyytyväisiä asiaan.